Tervetuloa taas Pikku Matin efektinurkkaan. Täällähän me taas olemme. Tällä kertaa meillä on askartelussa iso efekti, joka niin heti käsikirjoitusvaiheessa tuossa meidän leffassa Bring Me the Blood of the Werewolf, niin oli selvää, että tästä tulee ehkä leffan työläinefekti. Kyseessä on kohtaus, missä Frankenstein, tämä heppu täällä takana, kokee kohtalonsa. Ja hänen kohtalokseen koituu tietysti tämä Dracula herra. Mitäs? Dracula siis käskee ison lauman lepakkojaan hoitaa Frankensteinin hengiltä. Pojat vähän nauroi mulle, kun mä sanoin, että hei, mulla on täällä kaksi onkivap-teleskooppi onkea ja onkeen koukut niissä ja oli kohotkin vielä tallessa ja niihin kiinnitettiin sitten lepakoita. Ja sanoin, että nyt ruvetaan näillä osuudin puolella, että lähden menee, ettei tosta nyt mitään tuu. Teet ne vaan tietokoneella. Mä sanoin, että ei sitä tule mitään, jos tekee pelkästään tietokoneella. Että tarvii saada niin oikeitakin lepakoita, että sinne tulee sellaista referenssiä ja sitten matkitaan tietokoneen lepakoilla sitä, että miltä ne oikeat lepakot siinä näyttää. Niin sitten me saadaan semmoista realismia ja näinhän me tehtiin. Ja mulla on ensimmäisenä tässä timelapse sieltä kuvauspaikalta, jossa näkyy, miten me kuvattiin tämä kohtaus. Mä kerron siinä sitten samalla. Ja sen jälkeen mulla on tuossa pitkät pätkät niin kuin mallinnusta ja animointia noiden 3D-efektien parissa. Eli lepakoita siis piti mallintaa ja animoida hirveät määrät sitten syömään toi Frankenstein hengiltä. Jees, eli nyt ollaan kuvauspaikalla Pälkäneen Rauniokirkolla. Ajankohta on tuossa elokuun loppupuolella 2018 ja siinä mä virittelin vähän noita onkivapoja justiin tuolla ja Ari maskeeraa Frankensteinia ja nyt sitten kiusataan niillä lepakoilla. Ja tuossa otettiin jo aina muutama kuva ja sitten niin vähän lisää verta ja vähän lisää lepakoita ja kaiken näköistä tuommoista. Tämä oikeastaan niin kuin Frankin osalta meni aika nopeasti, varmaan rontti tunti kesti tämä, tai ehkä no, tunnin verran varmaan kuvattiin tätä kohtausta. Ja nyt Frankki pääsi eroon tuosta maskista ja sitten ruvetaan tekemään sitä tietokoneosuutta. Eli mä ensin valokuvasin yhden tuommoisen lepako, molemmat puolet, maha- ja selkäpuolet. Ja nyt mä tein niistä tuonne sitten sille 3D-mallille niin mappeja, eli tekstuuria, pintoja. Koska niin kun 3D-objekti tarvii, siinä voi käyttää valokuvaa pintana, niin mä tuosta irrottelen nyt molemmat puolet ja teen siitä, sen lisäksi että teen sen värikartan, niin teen sitten myös tuollaisen mustavalkoisen mapin, joka kertoo sitten niin kun tuonne Maxille, että minkälaisia pinnanmuotoja siinä on muuta. Ja sitten mä mallentelen sen tämmöisellä yhdenlaisella mallinnustyylillä, eli mä tein tuommoisen litteen pinnan, mistä mä sitten vaan otan tuon lepakon osat tuosta irralleen ja pidän kuitenkin tuon polygonimäärän suht pienenä, koska mulla saattaa olla satoja lepakoita samaan aikaan, niin mä haluan, että se tulee liian raskasta. Sitten väännellään noi siivet, että saadaan se lentämään. Ja sitten kun se lentää, niin se on hyvä. Pari testikuvaa ja kaikki näyttää hyvältä. Sitten ruvetaan käsittelemään Frankensteinia. Ensimmäisenä mä halusin tehdä sillä tavalla, että Frankiltä joku lepakko repii siltä rintakehän auki ja sillä näkyy kylkiluut ja sitten sieltä tulee verta. Niin. Mä semmoisella aloitin ja tässä mä tosiaan pistin sen luurangon siihen ja sinne luitten alle vähän tuommoista verimössöä. Sitten mä Photoshopissa rajaan sen sopivan kokoiseksi. Sitten vähän varjostelen ja fiksailen muutenkin rendausta. Et mä saan sitten sen näköisen, mitä mä haluan. Aika rujo siis. Sen jälkeen mä haluan, että se liikkuu, koska toi Frankenstein pikkusen heiluu, niin mä träkkään sen liikkeen. Mä tein tommosen pikku torson, minkä mä sitten träkkään. Tossa PF-trackissä. Ja näin mä saan siitä sitten tavallaan se nopeasti träkkää sen ja silloin se menee yksin sen liikkuvan kuvan kanssa. Eikä mun tarvi manuaalisesti sitten jokaista freimia aina vähän vääntää. Noin siinä näkee, kun se rendatessa pikkusen heiluu. Ja sitten kun sen pistää maskin reunat sillä lailla pehmeiksi tonne tuolla After Effectsissä, niin sitten tulee aika kivan näköinen. Hyvän näköinen heiluminen. No sitten piti miettiä, että miten se tehdään toi vatsan aukeaminen ja
mä irrottelin siitä tommosen palasen ja animoin sen, että se tollain aukee kivasti vähän niinku säilyketölkki. Ja sitä animoin tuon lepakon siihen, joka niinku mukavas vetää sen auki. Ja sit se lepakko lähtee läpsiin tonne taivaalle sen palanen kädessään taikka suussaan niin. Ja. Sitten mä aina joka välissä rendailen niitä ja meen After Effectsiin katsoa, että miltä se nyt näyttää. Ja sitten pitääkin ruveta varmaan, jokas mä rupeen tekemään sitä verihommaa siihen. Ei nyt vielä valastaa, että saadaan tuo valasu menee yksiin ton video kanssa. Ja sitten vähän maskaillaan. Usein mä teen maksissa tommosia nopeita maskeja ja nyt mä simuloin tota verta. Mä muutamia erilaisia testejä tein, että miten se veri voisi. Mä halusin ehkä enemmän, että se ei sieltä roiskahda, niin kun, koska Frankensteinilla ei varmaan verenpainetta ole kauheasti. Niin mä ajattelin, että se vaan mössähtää sieltä. Että se on niin kun täynnä tommoista verimössöä se koko jätkä. Sitten mä testirendasin sen ja sitten mä taas kattelen sitä tuolla afterissa, että näyttääkö se miltään. Ja jos näyttää, niin sitten jatketaan työstämistä. Ja taas mä rendaan eri leijereitä, että mulla on toi lepakko ja nahka eri leijerillä, sitten on veri eri leijerillä. Ja näin mä saan sen haltuun, niin afterissa on paljon helpompi ja kivempi sitä sitten työstää, kun pystyy vaikuttamaan kaikkiin leijereihin erikseen. Sitten tässä vaiheessa mä näytin sitä tuolle Villelle ja Ville oli vähän sitä mieltä, että ehkä se ei kannattaisi näkyä kauhean selvästi tuon vere. Mä sanoin, että mä kyllä vähän haluan sitä verta sinne, ettei mä sitä pois ota, mutta pistetään enemmän lepakkoja siihen sitten. Sitten mä tein tuommoisen nopeen lepakkoversion ensin, eli ihan peruspartikkeleilla pistin niitä lepakoita siihen menee. En vielä ollenkaan säätänyt sitä, mä myöhemmin sitten säädin vasta noin, miten noi partikkelit menee. Mutta ihan vaan taas, että testasin, että tuleeko tästä hyvä. Koska oikeastaan siis eihän mulla ollut paperilla oikein mitään. Mulla oli vaan päässä mielikuva, että mitä tässä efektissä voisi tapahtua. Ja nyt mä rupesin sitten säätämään noita partikkeleita. Eli mä halusin, että niitä lepakoita tulee täältä kameran takaa. Ja osa niistä menee suoraan ton Frankensteinin kimppuun ja jää kiinni siihen. Ja osa taas rupeaa pyöriin sen ympärillä. Ja siinähän ne nyt pyörii. Ja sitten mä rupesin rendailemaan näitä muitakin lepakkoskenejä tästä ja pistää niitä afteriin. Ja niitähän on siis aika monta eri kuvaa tässä. Tässä mä pistän niitä ja katselen vähän valosuuksia ja miten ne istuu siihen ja onko liikettä tarpeeksi vai liian vähän tai liikaa tai mitenkä vaan. Ja sitten esikatselen tosi monta kertaa sitä, että ei sieltä tartu silmään mitään. No sit piti tehdä tämmönen viimeinen kuva, missä lepakot lentää sitten ulos ikkunasta. Niin meillä oli tämmönen videokuva tosta ikkunasta. Niin mä mallin sen nyt tohon. Ja sit mä pistin siihen keskelle toi pinkki tossa, niin se on semmonen tavallaan targetti noille partikkeleille, että mä voin määrätä ne lepakot, että kaikkien lepakoiden pitää lentää ton läpi, ton pinkin jutun läpi tosta. Ja sitten tuolla noin kaksi isoa palloa on semmoista, että osa lepakoista menee toisen pallon tykö sitten, kun on mennyt ton pinkin läpi ja osa menee toisen tykö. Niin ne kääntyy tosta ikkunan edestä tonne sivuille. Että ne poistuu näkyvistä ton seinän taakse. Ja noi harmaat seinät tuossa on vaan määritelty sillä, että ne ei näy kameralle, mutta ne vaan peittää kaiken, mitä siellä takana on. Ja sit loput laitetaan sinne tietysti taivas ja se pitää trackata tuohon videokuvaan. Mun mielestä tossa tuli aika kiva kuva, niin kuin tollain nopeasti. Sitten mä tein sinne muutamia tommosia erikoisempia lepakoita käsin, mikä kantaa jotain ihonpalasia ja muita. Mm.
Joo, sitten mä ajattelin, että hei, olisikin hauskaa koittaa tämmöstä, että mitäs jos siltä joku lepakko lähtee viemään sen kättä tosta pois. Ja että en mä jaksa sitä 3D:nä tehdä, testata taas täällä Afterissa. Ja sit mä vaan nappasin yhden freimin tosta kädestä ja animoin yhden lepakon viemään sitä. Ja vai oliko sillä, ei siinä tarvitsisi välttämättä lepakkoa olla. Mä vaan otin tosta, että missä lensi joku lepakko, niin seurasin sitä tällä kädellä. Se riitti ihan hyvä, ei sitä sieltä huomaa. Ei kukaan huomaa, niin mä aina sanon. Sitten träkättiin toi viimeinen kuva, missä kamera tilttaa tonne ylöspäin. Ja tässä kuvassa Frankenstein on sitten jo ihan luuranko. Ja sen luita ja muita osia lähtee noi lepakot viemään ikkunasta pihalle. Ja siinä se sitten katoo koko Frankki niin kuin olemassa olostaan. Mulla on noita samoja lepakoita, mikä räpsyttelee siipiään loputtomasti, niin sit mä vaan animoin niitä lenteleen tossa. Ja esimerkiksi tuossa päässä on kaksi lepakkoa, toinen pitää leuasta kiinni ja toinen sitten pääkallosta. Ja ne irtaantuu tossa ja sitten lähtee kylkiluut ja käsi. Ja sitten toi loppuosa, jalkaosa, niin kaatuu tonne alas pois näkyvistä. Nämä on semmoisia yksityiskohtia, että näitä ei kyllä niin kuin, ei sitten valmista filmistä näitä kukaan huomaa, mutta mä tykkään niin kuin, näitä aina tehdä, että jos kuitenkin joku katsoo, nyt ehkä saattaa katsoa, kun te katsotte tämän videon, niin se saattaa pistää silmään näitä muitakin yksityiskohtia, että sinänsä tämä on ihan hauskaa tällä esitellä teille, että miten mä oon tehnyt. No, sieltä lähtee kauhean määrä taas lepakoita. Ja sitten ne tuodaan tänne Afteriin ja tästäkin mulla oli pari eri versioa. Niin päädyttiin siihen, että ne lähtee tosi lujaa tuolta, tosi nopeasti noi lepakot viemään noita pääkalloja ja muita, ettei niitä sinänsä kerkiä kattoon siinä tai ihmettelee. Ehkä se on realistisempaa, niin ainakin se oli ehkä niin kuin visuaalisesti kivempi. Ja lopuksi sitten siivoillaan kaikki pikkujäljet tuolta ja ikkunan reunat ja muut. Että missään ei ole mitään pieniä aukkoja tai muita virheitä näkyvissä. Tosiaan ne oikeat lepakot oli apuna sinänsä, että niistä näki, että miltä tuommoinen kumilepakko näytti tuossa valossa meillä. Ja sitten pystyi tekemään niinku sen mukaan sen valasu. Ja sitten mä ajattelin viimeisenä, että hei, olihan sillä Frankilla vaatteitakin, että lennätetään sieltä housut ja paita tuosta kanssa lepakoitten mukana, niin mä tein tommoset nopeet housut ja sitten muutin ne kankaaksi ja lennätin tuon lepakon avulla ne pois tuolta ruudusta. Ajattelin, että niitten ei tarvi lentää tuota ikkunasta pihalle, ne voi mennä tuonne joku pesänsä tuonne katolle, niin se on kivempi, että joku osa aina leviää tuonne reunoille. Mutta siinä se alkoi olemaan sitten. Nyt voidaan katsoa sitten, minkälainen sitten tuli. Olkaapa hyvä. No niin, siinähän sitä oli sitten lepakoita kaikille riitti, eikö juu? Toi kohtaus, minkä te äsken näitte tuossa lopussa, niin tässä oli niinku leikkaamattomana kaikki efektikuvat, mitä mä tähän kohtaukseen tein. Se ei vastaa sen elokuvakohtauksen leikkaus. Toi on ehkä vähän, mä niinku itsekin tajusin, että varmaan tulee ihan liian pitkä kohtaus. Mutta se on aina sitten, Ville hoitaa meillä pääasiassa edittiä, niin Ville sitten leikkaa tuosta efektistä sopivan lyhyen.
Ja toisinaan se huolestuttaa, koska se leikkaa mun efektejä usein pois sieltä niin kuin, tai osia niistä ja joku maskaushommakin, niin se on aika työlästä joka freimiä tehdä. Niin. No toivotaan, ettei Ville liikaa tosta nyt leikkaa pois. Ja käykää toki kattoon siis valmis leffa, se on varmaan netissä nyt jo. Tässä on varmaan joku linkki siihen. Niin tota, käykää tsekkaamassa ja heittelkää kommenttia ja jakakaa ja tykkäilkää ja whatever. Kyllä te tiedätte tämän homman. Niin tehdään sitten lisää taas askarteluhommia tossa sitten kun ehditään. Näkemisiin.